kaikki nuoret siellä ruudun toisella puolella. Minä olen Villovaari ja joku kuuluu kovaa musiikkia tässä näin. Minä pelaan tällaista geometritassia. Kun joku toivoi, niin minä pelaan. Mitä kuuluu painaa? Mitä tässä tehdä? En minä ymmärrä yhtä. Nyt minä ehkä ymmärrän. Noin. Oi. Hopla, oi. Hopla, noin. Ai, minä olen niin hyvä. Ei. En minä tykkää tästä pelistä. Kyllä Sakari villapaitapeli oli paljon parempi. No voihan nyt saapa siis. No ei entäs. En ota nyt. Että sanoin, että en ota, niin älä häiritse. Kuuletko sinä mitään taaskaan vastaa siellä pelaetta? Sillä ei enää vastaa mitään. Etkö sinä nyt kuule, kun minä sanoin, että en ota? Otatko sinä mullaa vai etkö sinä ota? No kyllä nyt voit ottaa, kun minä olen pistänyt tuolle valmiiksi, niin voit ottaa. Oi, en se voi elää. Minä pistin jo valmiiksi, niin tulee ottamaan nyt sieltä. Kuuletko? Ei tästä tule nyt yhtä. Sanoin, että en ota. Ja nyt tämä meni pieleenkin sinun takiasi. Okei, mutta kun sinä olet pilannut minun elämäni, niin minä olen pilannut tämän minun pelini. Minun elämäni olet pilannut. Minä olen varmasti, kyllä niin pilannut. Kaiken olen elämän pilannut. Ilo lähtee nyt lenkille. Ei, en mä ole valmis heidän. Et ole valmis juomaan kahvia. Häh? Siis ihan vasta kahvia. Ja mulla on kakkua. Sitä jäi, kun äiti oli kylässä. Sen mielestä se oli tietenkin ihan paskaa, koska se oli mun tekemää, mut... En mä... Siis oikeesti se on ihan hyvä. En mä oikeesti... En mä... Sä pelkäät, että mä oon joku hullu.